Moikka! Tänään mä ajattelin kertoa teille pikkasen mun musiikkimaustani. Ja myös tekin voitte kertoa, että millaisesta musasta te tykkäätte. Eli saa rohkeasti taas kirjoittaa tonne alas, että mistä musasta tykkää. No, mähän näytin teille kerran yhdessä videossa mun klamydia-lippiksen, jonka mä ostin Ideaparkista. Enimmäkseen on tullut kuunneltua esim. Just rockia, eri suuntauksia niin kuin rockiin liittyen. Ja myöskin sitä genreä, mitä klamydia edustaa, eli punk-rockia. Ja sit mä tykkään just myöskin metallimusiikin eri suuntauksista. Ja itse asiassa mainitsinkin yhdessä videossa, että minkälaisista kotimaisista metallimusiikkiyhtyeistä mä diggaan. Mä itse oon aina ollut kova Children of Bodom -fani ja tuun olemaan vieläkin, vaikka Aleksi Laiho on kuollut. Semmonen black metal -yhtye kuin Impaled Nazarene. Se on varmaan joillekin teille tuttu. Niin mainitsin yhdellä videollani, että heidän toka pitkäsoittonsa vuodelta 1993, eli Ugrakarma, on semmonen albumi just mun mielestä, jota ei kyllä päihitä mikään. Se on todellakin huippualbumi. Siinä on tosi huippuja biisejäkin, kuten esimerkiksi The Horny and the Horned, Sadhu Satana, God is Thought, Korakso, Soul Rape, Kaliaga, niin edelleen. Yksi, kenet mä oikeasti haluaisin tavata just näistä metallimusiikkiartisteista, on nimenomaan Impaled Nazarenen vokalisti Mika Luttinen. Siis mä oon seurannut, tai siis kattonut yhtyeen muutamia keikkavideoita myöskin täällä YouTuben puolella. Ja oon huomannut sen, että mä oon sitä mieltä, että Mika Luttinen on kyllä tosi energinen kaveri. Ollut melkein jokaisessa keikkavideossa, mitä mä oon katsellut. Sit kotimaisista metallimusiikkiyhtyeistä ainakin Mokoma on semmonen, jonka mä oon nähnyt pariin kertaan, ihan siis livenäkin. Mun suosikkialbumi heidän tuotannostaan on vuonna 2003 ilmestynyt albumi nimeltään Kurimus. Siinä on mun mielestä sillä albumilla on äärimmäisen hyvät soundit. Ja se on vielä ensimmäinen albumi, jonka Mokoma on tehnyt hämeenlinnalaisen, eli täältä kotoisin olevan Janne Saksan johdolla. Vähän vaikea sanoa, että mikä olisi sen albumin paras biisi, mutta mainittakoon vaikka esimerkiksi Takatalvi, Kasvot kohti itää, Punainen kukko, Väsynyt atlas ja sitten levyn päätöskappale Liiton loppu, joka on yli 7 minsaa pitkä. Sen levyn kansikuvakin on tosi upea. Siinä on kukko etukannes.
sitten vielä takakannessa vielä sen kukon pyrstö, niin siinä on upea kokonaisuus taiteellisestikin. Ja sitten jos mennään ihan perusrokin pariin, niin yksi kitaristi, kenet mä oikeasti haluaisin tavata, on Yössäkin rämpyttänyt Markku Petander. Ja mun mielestä hänen säveltämissään kappaleissa on rock-otetta suomalaisin voimin. Tosi monessa hänen säveltämässään kappaleessa. Ja mulla on paljon suosikkeja just nimenomaan Petanderin sävellystuotannosta. Esimerkiksi joululaulu nimeltään Joulu Ominpäin on hänen säveltämänsä. Ja on itsekin soittanut sitä kyseistä biisiä omilla joululaulukeikoillanikin. Ja siis olisi kiva tietää, minkälaisia nämä muusikot on niin kuin ihmisinä. Varsinkin tämä Markku, koska mä diggaan tosi paljon sen, tai siis hänen säveltämistään kappaleista. Silloin kun Purtolan Riku vielä soitti Klamydiassa, niin mä moikkasin häntä ennen keikkaa täällä Hämeenlinnassa Aulanko-areenalla. Ja tämä oli hänen viimeisiään keikkoja ennen kuin hän lähti yhtyeestä loppuvuonna 2019. Siis vähän vaikea sanoa, että kuka olisi rumpalina paras. Sitä on lähes mahdotonta verrata. Kyllä tämä Klamydian nykyinen rumpali Pasikin soittaa upeasti. Ei ole mitään moitittavaa siitäkään. Mun musiikkimaku on siis oikeasti tosi laaja. Ihan riippumatta siitä, että mitä se genre on. Ja joo, tonne alas saa kirjoittaa ihan rohkeasti, että mistä yhtyeistä tai artisteista te diggaatte. Ja kaikki ne, jotka harrastavat musiikkia tai tekevät sitä työkseen, niin oikein paljon tsemppiä teille tämänkin vieläkin jatkuvan korona-ajan keskellä. Tästä selvitään yhdessä. Muistakaa se, kukaan meistä ei ole jutun kanssa tosiaankaan yksi. Ja kiitos oikein paljon, että mun kanavalle on kertynyt tilaajia tähän mennessä 117. Se on huikea määrä. Ja tammikuukin alkaa olemaan pikkuhiljaa jo lopuillaan, että vuosi 2021 on lähtenyt ainakin mun osalta erittäin leppoisissa merkeissä käyntiin. Te siellä ruudun toisella puolella, pitäkää itsestänne oikein hyvää huolta. Niin myös minäkin teen.
musiikki auttaa ainakin mua selviytymään jokaisesta päivästä. Ja ihan mielialasta riippumatta kans. Ja myöskin kaikki te siellä muistakaa nauttia juuri siitä musiikista, mistä itse pidätte. Erkki Riekkola kiittää. Näemme taas seuraavan videoni parissa. Hei.